ympäristöä eikä sosiaaliselta sivistystä ja kuinka tärkeä ympäristö on ihmisten elämälle. Ekologisen sivistyksen idea, sen ympäristön määritelmää, asiantuntijoiden mukaan ympäristön määritelmä kattaa kaikki esineet, voimat ja olosuhteet mukaan lukien ihmiset ja heidän käyttäytymisensä, jotka ovat läsnä tilassa, jossa ihmiset ovat ja vaikuttavat heidän selviytymiseensä ja hyvinvointinsa. Tässä diassa ympäristöhyödyt. Ensimmäinen, ihmisten tavan voivat vaikuttaa ekologiseen sivilisaatioon. Toinen, ympäristön etu on paikka, jossa elää. Ja kolmannen, ympäristön etuihin kuuluu merkittävästi myös ruoan saatavuus. Ensimmäinen hyöty, kun ihmisten tavat voivat vaikuttaa ekologiseen sivilisaatioon. Ihmisten tavat ja miten he toimivat voivat vaikuttaa siihen, miten huolehtivat ympäristöstä. Kun ihmiset tekevät asioita yhdessä ja tekevät viisaita päätöksiä, se voi auttaa meitä hoitamaan ja suojelemaan ympäristöä paremmin. Esimerkiksi kun ihmiset tekevät yhteistyötä ja käyttävät resursseja viisaasti, se voi auttaa meitä säilyttämään luontoa pidempään. Toinen ympäristön etu on paikka, jossa elää. Ihmiset suorittavat erilaisia toimintoja, kuten työskentelyä, ruoan laittoa ja toisten ihmisten tapaamista, koska ihmiset ovat sosiaalisia olentoja. Ympäristön etuihin kuuluu merkittävästi myös ruoan saatavuus. Kaikki elävät olennot, oli kyse sitten ihmisistä, eläimistä tai kasveista, tarvitsevat ravintoa selviytyäkseen ja säilytyäkseen elossa. Ympäristö tarjoaa meille monia erilaisia ruokalähteitä, jotka vaihtelevat riippuen alueesta, ilmastosta ja luonnon olosuhteista. Mitä tapahtuu, jos ympäristöä, jossa elämme, ei ylläpidetä kunnolla? Siirrytään seuraavan diaan. Luonnon monimuotoisuuden väheneminen. Jos ympäristöä ei hoideta hyvin, erilaiset eläin- ja kasvilajit voivat kadota. Tämä tarkoittaa siitä, että tietyt eläimet ja kasvit voivat hävitä, mikä voi sotkea luonnon tasapainoa ja vaikuttaa ekosysteemien toimintaan. Ilmastonmuutos. Esimerkiksi jos hakataan paljon metsiä, poltetaan paljon fossiilisia polttoaineita tai päästetään teollisuuden saavut ilmaan, se voi lisätä kasvihuonekaasuja, jotka saavat ilmaston lämpenemään. Vesivarojen väheneminen. Jos ympäristöä ei hoideta hyvin, se voi vaikuttaa myös veden määrään ja laatuun. Esimerkiksi jos järven ja jokin pääsee paljon saateita,
tai jos käytämme liikaa vettä, se voi vähentää puhtaan veden määrää. Tämä voi vaikuttaa haitallisesti ihmisten terveyteen ja elinkeinoihin. Maaperän köyhtyminen. Jos ympäristöä ei hoideta hyvin, maaperä voi köyhtyä. Tämä tarkoittaa sitä, että maa menettää ravinteetaan ja hedelmällisyyttaan, mikä vaikeuttaa kasvien kasvua. Tämän puolestaan voi vaikeuttaa viljelyä ja ruoantuotantoa. Luonnon katastrofit on monenlaisia luonnon katastrofeja. Vai muuttava esimerkiksi siitä, mitä voi tapahtua. Johtopäätös. Ympäristön asianmukainen suojelu on elintärkeä sekä ihmisten että muiden elävien olentojen terveydelle ja selviytymiselle. Minun mielestäni jokainen voi vaikuttaa ekososiaalisen sivistyksen parantamiseen osallistumalla esimerkiksi ympäristön suojelun projekteihin ja kerätämällä roskia ja siirtymällä vähähiiliseen elämäntapaan sekä omaksumalla ja kestäviä kulutusottamuksia. Kiitos paljon.